Moi! Eli me tehdään videopostaus kämppäkaverit. Eli mun nimi on Sannu. Mua ei oikein näyttäisi. Noniin, nyt mua näkyy. Että joo, tossa tulee mun kaveri. Mä olen toi Jannika. Ja aloitetaan video. Video alkaa nyt. Hei Jannika. Ei kun nää tuli kylään vasta. Tai nää kysy vasta. Hei, tässä on mun lapset ja minä. Voidaanko me tulla tänne kämppäkavereiksi? Ja mun lapsien nimi on Sani ja Ani. Sani ja Ani. Okei, kyllä se varmaan käy. Se on mun kaveri. Hei Nanna, tos. Kato, sit kun me mennään olkkarin. Ja nyt me näytetään paikkoja meidän talosta. Eli tää on... Ota, mä sanon. Tää on tässä toi... Sano nyt! Mä en tiedä. Nanna. Mitä? Näytty. Kun sä oot sit tossa. Mikä tää oli? Eteinen. Eteinen. Just. Ja tässä on sellainen, missä on kaikki laukkuja. No sitä ei näy. Me näytetään joskus 5 vuoden päästä. Tässä on mun niin. Ja täällä näin. Piirsiksi. Hei, tuleeks Risu? Oi, meillä ei ole sitten kauan tätä postausaikaa, koska me ollaan pian taksi tulee ja niin poispäin. Okay. Tässä on tämmönen sienipöytä. Siis sienipenkki. Jaa. Ai. Ja tästä tulee pois. No niin, ja täällä päin on tällaista. Olkkari. Ja tässä on aina mun paikka. Tää liikkuu sillä tavalla. Ja tässä on mun järjestelmäkamera. Sitten tuolla on tämmönen vauvan sänky. Tässä. Ja me nukutaan täällä. Tässä. Ja mun lapset nukkuu tuolla kärreissä. Siis ne nukkuu täällä? Ei, kun kärreissä. Ne oli vasta 3-vuotiaana. Niin. Ja sitten mä nukun tässä. Mami! Mitä Ani? Missä sä oot? Voisitko sä mennä hetki pois? Kuka Tina oot? Sun täti. Sun täti? Joo, menen. Niin, ja mä nukun tässä. Niin, ja mä nukun tässä siis. Okei, noi lapset varmaan nukkuu näissä kärrissä. Joo. Äiti!
Mitä? Että koska me voidaan mennä sinne puistoon? Niin, koska sä lupasit meille silloin. No katsotaan nyt. Ehkä joskus, kun täti ja minäkin tulemme. Mutta ei tänään eikä huomenna. Ja nytten nukkumaan. Meidän pitää lopettaa tää. Ei pidä vielä. Pitää. Meidän pitää nyt lopettaa, mutta me tehdään joskus toinen jakso. Moikka! Moi!